Matkailuautojen sähköhommissa tulee aika usein vastaan tämmöinen laite kuin EBL. Tällä videolla vähän tutkitaan, että mikä tämä EBL oikein on. Shout GmbH on saksalainen yritys, joka valmistaa paljon erilaisia sähkölaitteita matkailuautoihin ja vaunuihin. Yksi heidän tuotteistaan on tämmöinen Electroblock sähkökeskus. Ja näitä on hyvin montaa tyyppiä. Tässä kuvassa on EBL, 99 ja sitten on 30, 108 ja niin edelleen. Ja niissä tietysti on jonkun verran eroja. Ja tällä videolla ei keskitytä mihinkään yhteen tyyppiin, vaan katsellaan näitä ihan yleistasolla. Vastaavia laitteita löytyy tietysti muiltakin valmistajilta, mutta aika usein matkailuautuusta löytyy tämmöinen sininen laatikko, johon tulee iso nippu erilaisia johtoja. Tämä laatikko saattaa löytyä esimerkiksi kuljettajan tai apukuljettajan penkin alta tai sitten asuintilasta sohvan alta tai jostakin kaapista tai jostain muusta paikasta. Yleensä kuitenkin pyritään sijoittamaan lähelle hupiakkua. Tällä laitteella on oikeastaan kaksi päätehtävää. Eli ensinnäkin se on 12 voltin järjestelmän sähkökeskus. Eli siitä lähtee noista liittimistä johdot sinne asuinosan 12 voltin laitteille, esimerkiksi valaistukselle, televisiolle, jääkaapille, lämmitykselle ja vesipumpulle ynnä muille. Ja kaikki nuo piirit on suojattu sulakkeilla, jotka on tuossa laitteen etuosassa. Toinen tehtävä on sitten akkujen lataus. Eli kun ollaan verkkovirrassa, niin tämä laite lataa sekä hupiakkua että starttiakkua. Ja silloin kun autolla ajetaan, niin auton moottorin laturista tulevalla virralla ladataan hupiakkua tämän laitteen kautta. No sitten katsotaan, mitä tuosta etupaneelista löytyy. Eli vasemmalla ylhäällä on verkkovirtaliitäntä, josta se akkulaturi saa virran silloin, kun auto on kytkettynä verkkovirtaan. Siinä vieressä lukee sulakkeen tyyppi, joka on siellä sisällä suojaamassa tuota verkkovirtapiiriä. Sitten löytyy liittimiä, noita valkoisia liittimiä. Niistä lähtee johdot tuonne laitteille. Niitä nyt en käy tarkemmin läpi. Tuon laitteen käyttöohjeen mukana tulee kaavio, mistä selviää, että mikä johto menee minnekin. Nämähän on numeroitu blok 1, blok 2 ja niin edespäin, niin kaaviosta ne löytyy aika helposti. Tuolla keskellä on tämmöinen pienempi punainen liitin, josta lähtee johdot auton sisällä olevaan ohjaustauluun. Sitten tuolla oikeassa reunassa on valintakytki, millä valitaan hupia kun tyyppi jotta se osaa ladata sen oikeilla parametreilla. Eli siellä on vaihtoehtoina tässä mallissa AGM ja normaalia lyijyakkoa ja geeliakkua näköjään. Sitten löytyy sulakkeet ja sulakkeiden alla on sen sulakkeen koko kirjoitettuna ja sitten saksankielinen kuvaus, että mitä piiriä se kyseinen sulake suojelee siellä. Sitten on vielä tuommoinen pieni kytkin, akkuerotuskytkin nimeltään ja sen kun laittaa tuonne Aus-asentoon, niin silloin asuntoosasta katkeaa kaikki virrat. Ja se on ihan hyvä tehdä silloin, kun jätetään auto pitkäksi aikaa käyttämättä, niin akku ei ainakaan silloin tyhjene. Sitten laitteen takaosasta löytyy vielä liittimet kolmelle johdolle. Eli löytyy maajohto, hupia kun plussa ja starttia plussa. Ne etupaneelissa olevat liittimet ovat tyypiltään made and lock. Ja jos halutaan lisätä autoon vaikka joku USB-latauspistorasia tai muu 12 voltilla toimiva laite, niin yleensä tuolla ebl poksissa on vapaita lähtöjä semmoiseen käyttöön. Kannattaa katsoa kaaviosta, että mitkä on vapaita lähtöjä ja minkälainen sulake siinä piirissä sitten sattuu olemaan. Melkein kaikista EBL-malleista löytyy tuollainen kolmenapanen liitin nimeltään Solar Regler, ja siihen saadaan liitetty aurinkopaneelin lataussäädin muun muassa meidän verkkokaupasta löytyvällä liitäntäjohdolla. Ja kun kytketään lataussäätimeltä tuleva miinusjohto tuohon ykkösnapaan ja plussajohto kolmosnappaan, niin saadaan hupiakku lataantumaan aurinkopaneelien avulla. Usein kysytään, että kumpi on järkevämpää kytkeä lataussäädin suoraan hupiakkuun vai sitten tämän EBLn kautta. Hyötysuhteen kannalta sillä ei ole merkitystä ja usein sanonkin, että mikä on asennuksen kannalta helpompaa, niin käyttää sitä tapaa. Muutama asia kannattaa kuitenkin huomioida. Eli joissakin EBL-malleissa on sisällä niin sanottu mittausvastus, ja silloin kun kytketään lataussäädin EBLn kautta, niin ohjaustaulusta, mikä on siellä auton sisällä, niin nähdään se aurinkopaneelien tuottama latausvirta. Ja toinen asia, mikä kannattaa huomioida, on se, että EBL on tuossa aurinkopaneelipiirissä 15 tai 20 amperin sulake, ja jos oikein isoa aurinkopaneelijärjestelmää asentelee, niin silloin se saattaa käydä pieneksi. Ja silloin kannattaa suoraan kytkeä akkuun ja laittaa tietysti sopiva sulake sinne väliin. Joistakin EBL-mallista löytyy lisäksi mahdollisuus ladata sitä auton starttiakkua tuon liittimen keskimmäisen navan kautta. Se edellyttää sitä, että se lataussäädin on niin sanottua Duo- tai Twin-mallia, eli siitä löytyy latausliittimet kahdelle erilliselle akulle. Se, että tukeeko oma EBL-malli tätä toimintoa, selviää parhaiten katsomalla kytkentäkaaviota. Tässä on esimerkkinä EBL 99K-mallin kaavio, ja siinä nähdään, että tuolta kakkosnavasta lähtevä viiva menee blokki vitosen 9-napaan, ja siellä edelleen on jotain LR02-tekstiä, joka tarkoittaa valmistajan omia laitteita. Eli tämä kyseinen malli ei tue starttia kuin latausta tuosta liittimestä. Jos se viiva taas menee jonnekin sinne, missä lukee käynnistysakku, niin silloin se tukee sitä toimintoa. Sitten jos kiinnostaa, että mitä siellä laatikon sisällä on, niin näytetään vielä sekin. Eli tässä kuvan alaosassa näkyy lähinnä lataukseen liittyviä komponentteja. Ja tuolla yläosassa näkyy sitten piirilevy, johon on kiinnitetty ne sulakkeet ja liittimet. Lisäksi sieltä löytyy releitä ja muita peruskomponentteja.